meillä on nauris.fi vieraana Minttu Kaulanen. Ja mikä se on lempileffa? By far on Pretty Woman. On mun lempileffa. Ja sit kun miettii niinku sitä miksi, niin mä ehkä tykkään siitä, toki siitä niinku prinsessa-asetelmasta, mutta mä tykkään eniten, mun lempikohta on siinä se, kun se ottaa sen peruukin pois ja siinä on se punainen iso tukka ja se sanoo silleen, kun sanoo, että red, niin se sanoo se Richard Gere silleen, better. Kiitos.